Morjens. Operaatio tukijalan pidennys. Tämähän oli... Tämä oli näin satana 55 milliä liian lyhyt tämä tukijalka. Eihän se mopo pysynyt pystyssä. Laitamme siihen jatkoa. Noin. Tuon nappulan tuonne päähän. Noin. Nyt ne pitää hioa ja... Tai siis maalit pois ja hitsata se kasaan. Ja tohonkin voisi laittaa vähän isomman lapun. Pysyy hiekassa nyt pystyssä. Sellainen. Helvetti, onko sit korotettu vai mikä sille mopolle on tehty, mutta tää on niin lyhyt tää tukijalka, et ei se pysy sillä pystyssä. Et pitäis olla kakkosnelosen pätkä aina mukana. Eiköhän se nyt tolla onnistu. Katsellaan. Täytyy lähteä hiomaan ja hitsaamaan. Se on morjens.